Sara Lafontaine, näytöksessä oli niin paljon glitteriä, että sitä on tarttunut sulla vähän vaatteisiinkin. Joo, ja vähän tonne kans kengän pohjiin. Sulla on tosi makea hattu ja muutenkin vaatteet. Mistä ne on? Itse asiassa tää on tällainen ihan siis yksityinen designeri New Yorkista ja sitten paita itse asiassa tästä H&M uudesta tästä collectionista, mitä oli just vähän aikaa sitten, mutta joo, mä tykkään hatuista. Nyt on pitkään aikaa itse asiassa pitänyt hattua ja nyt mä ajattelin, että mä tänään laitan hatun. Mitä sä pidit näytöksestä? Oli tosi hieno ja sitten siellä oli paljon tuttuja ihmisiä ja siis ihana nähdä vaan muutenkin, että mä en ole itse kertaakaan ollut Gloria-näytöksessä. Ja mä oon jotenkin aina ollut just silloin poissa, mä oon ollut New Yorkissa tässä muualla, niin oli tosi hieno ja oli niin ihana nähdä siis, miten hienosti suomalaiset pukeutuu. Siis myös sekin, että tavallaan että se ei ollut vaan siinä näytöksessä, vaan se oli myös siellä sitten ne ihmiset siellä katsomosta, että tosi hienosti kyllä. Hienolta näyttää, tosi kansainväliseltä. Mukava kuulla. Oikein hauskaa illan jatkoa. Kiitos paljon. Näyttää tosi hyvältä, kiitos.